Huomenta. Päivä 3. Tänään suutona rantaa pitkin Esperanhassa. Täällä Villa de Condesta matkaa pitäisi tulla noin 6 kilsaa vähintään. Ehkä jatketaan siitä vielä eteenpäin seuraavaan kaupunkiin. Katsotaan mikä fiilis. Meillä kävi pieni kämmi. Äidille annettiin yksi tehtävä. Sen piti laittaa herätyskello soimaan 5:00. Ja mietittiin, että yksi laittaa, koska täällä on muitakin nukkuu tässä huoneessa. Ja sitten se ei laittanut. Se laittoi sen, mutta se lautti sen pois päältä. Ja aamulla, kun me kysyttiin, että miksi et sä laittanut sitä, niin se oli vaan siksi. Ja tässä me ollaan, kello on 7:30. Me ollaan vähän myöhässä meidän päivän aikataulusta. Mutta tänään on luvassa varmaan huikea päivä, että me kävellään rantaa pitkin. Niin se pitäisi olla hieno. Vihdoin rannalle. Jei! No niin, ensimmäinen vaelluspäivä takana. Minkä fiilis? No, vähän sekalainen. Miksi? Hyvä matka jatkuu. Tänään on vähän paha mieli, kun herätti myöhään. Ja rakkuluita 3 kappaleen jaluissa. Niin vähän. Mutta me kävelemme tänään rantaviivalla. Rantaviiva pitkin. Ja se ilahdutta, koska meri on mun ystävä. Eikö äiti, yksi vaelluspäivä takana, mikä fiilis? No, kroppa kyllä jo saanut kärsiä, mutta toivottavasti se tästä paranee. Varmasti paranee. Kyllä. Valtsu, yksi vaelluspäivä takana, mikä fiilis? No, en osaa sanoa vielä, en ole herännyt ja on vähän jäykä ollut. Onko kroppa kipeä? No ei pahemmin, olisi ollut että huonompi. Mutta mä oon vain aina aamassa jäykässä. Millä fiiliksellä tänään? Toivottavasti kävelen ranta pitkin. Joo. Kakvasirakut. Täältä me varmaan näytetään suurimman osa ajasta. А, смотрите, какие тут мужики прикольные. А уж пакку тут. Повяжу я, не в сундук положу я, но о том, кто дарил, никому не скажу. No niin, hyvät katsojat, me saapuimme Povaadivarsiin ja heidän katedraalinsa näyttää tämmöseltä. Hieno. Iso, niin kuin aina, mutta vähän modernisempi. Vihdoin saavuttiin ruokapaikkaan. Vihdoin, kaikki paikat tuli kiinni. Vihdoin saatiin ruokaa. Jee! Vihdoinkin päästi syömään. Aha, mukavaa. Täällä on, mikä tää on? Mulla on merieläviä. Sitten on tällaisia paikallisia pullia. Sairaan hyvä kinkku, pizzaa, pastel de nata, se on tosi perinteinen täällä. Ja tässä on täällä joku herkkuhampurilainen. Thank you.
surffareita. Puoli matkaa on tehty. Mikä fiilis? Vähän alkoi satamaa. Mutta väsyttääkö? Väsyttääkö? Главное, хорошая музыка. Me ollaan kävelty Portosta 32 kilometriä, mutta Santiago on vielä 181 kilometriä. Ei kyllä pidä paikkaansa. Joo. Täällä on leimojen kerropiste, tällainen kirkko. Mennään tekemään leimoja. Leimat ja samaan syssyyn. Yksi meinaa tehdä mitä? Mä heitän minun kengät pois, koska ne ovat uskollisia minulle. Mitä ne tekee? Hirveät rakut ja varvas painaa ja yritän nyt näillä. Eli paljon jaloin, ei kun. Ups! Jonotettiin paikalliseen, mutta tilattiin menusta, josta ei ymmärretty mitään ja kohta jännitetään mitä sieltä tulee. Mutta ennen sitä vino de casa. Käytiin syömässä, niin on vähän väsynyttä porukkaa. Oli liian herkullinen paikka. Me käytiin äsken tosiaan syömässä sellaisessa paikallisessa merenelämäpaikassa. Se oli ihan mielettömän hyvä se ruoka. Annokset maksoi 12 euroa per henkilö. Ne paistoi ihan kunnon kivihiiligrillillä mereneläviä. Jouduttiin vähän aikaa jonottaa, mutta se oli sen arvoista. Nyt kaikilla on kauhean ruokakooma. Viimeinen etappipysähdys ennen kaupunkia. Jengi alkaa olla vissiin aika väsynyttä ja hiljaista. Tosi hiljaista. Isoja kaloja. Saavuttiin meidän albergueen. Jee! Ollaan voittaja. Tää oli pitkä päivä. Saavuttiin meidän albergueen. Saatiin ihan priivahuoneet. Täällä on omat veskit. Tää on oikeastaan aika luksusta. Oma sisäpiha. Ja pieniä vaeltaja yksityiskohtia.